Pohjola Voima, 80 vuotta. Ollaan nyt pieni fokusoitunut huippuammattilaisten ryhmä paljonvartijana. Taitavasti, luotettavasti yhdessä ohjaa meidän tekemistä niin porukan kesken kuin asiakkaiden ja osakkaiden kanssa. Pohjolan Voiman osuus Suomessa tuotetusta sähköstä on lähes viidennes. Me Pohjolan Voimalaiset koemme työmme merkitykselliseksi. Henkilöstötyömme kulmakiviä ovat vastuullisuus, luottamus, osallistaminen sekä arvomme taitavasti luotettavasti yhdessä. Kiteytettynä energinen meininki. Mutta annetaan itse pohjolavuomalaisten kertoa, mikä tekee työstä innostavan. Mikä teidän mielestä tekee pohjolavuomasta innostavan työpaikan? No, luottamus mun mielestä. No mä sanoisin kyllä, että huumori tietysti. No innostaa se, että saan oppia uutta ja tehdä töitä mahtavien työkavereiden kanssa. Mun mielestä tämä on tosi inspiroivaa ja energistä. On saanut ilmaista itseään. Sopivan haastavat tehtävät ja hyvät työkaverit ja kiva johonpiiri. Omat vaikutusmahdollisuudet, työhön ja kehittäminen. Ja työn monipuolisuus ja hyvät työkaverit. Ihmiset tämä paikka tekee. Merkityksellinen työ. Avoimuus ja ihmiset on ainakin semmoiset, mikä ehkä tekään tulee. Tosi huikeetahan tämä on. Kiitos kaikille pohjolavoimalaisille.